No nyt on taas vähän kirkasta valoa, mutta kokeillaan nyt tämmöstä Battlefield 4 tässä vähän nyt maanantai-iltana, että katsotaan miten menee. Jaa, mulla on nyt supportti tässä vissiin menossa. Ja siellä on vihollisen sniperit tuolla, niin kuin aina. Konkataan täältä. No. Niin. Siis mun mielestä tää viikonloppuna meni paljon paremmin kuin nyt. Tälleen arkipäivänä. Ei oo vissiin toi kohistuskohilla. Ai vittu, tämähän on hidas. Niin kun tää on joku uusi haulikko mikä mulla nyt on, niin eihän tässä on mitään näitä apujakaan. No ei se mitään, räiskitään sillä menemään, niin kohtahan niitä rupee saamaan sitten. Niin siinä meni yksi potentiaalinen. Mihin suuntaan se meni? Perkele. No hidas on lataus tässä näin, mutta suhteellisen tehokas. Oi vittu, sehän jäi henkiin sinne kulman taakse. No. Otetaan nyt yksi rundi tähän lippiin. Tää ei oo mun lempimappeja tää enää. Tää on vähän enempi ja vähempi tämmönen kamppareitten mappikyvi. Se koukkaa tuolta se vihollinen. Tai sit se tulee tuolta. Täältä se tulee. Kokeillaan, jos saatais puukolla toi. Ei vittu, se meni just pääs ohi. Sitten oma tappo sen. No vitsi, en luovuta. Yksi puukkotappo pitää saada tähän kierrokseen. Ihan, se oli oma. Ja takanakin tuli. No, pukkotappo oli kyllä lähellä tähän mappiin. Tässä nyt ei hirveästi niitä saa, kun tää on aika vauhdikas. Mutta kyllä täälläkin näitä kamppareita aina on jossain kökkimässä. Ei vitsi, tää on kyllä nyt. Tää ei oo kyllä hyvä haulikko. Tämä. Vaihdetaan. Otetaan vähän parempi tuohon. Katsotaan miten menee. Noniin, jos tällä onnistuisi. No eipä se nyt yhtään sen paremmin näköjään. Se tietysti on aseesta aina kiinni, että. No voi jumala, siinä oli 4 vihollista suoraan eessä. Että. Mahdollisuudet selvitä
näillä pelitaidoilla aika heikot tommosessa tilanteessa. No joo. Nää on taas varmaan nyt näitä päiviä. Noin. Näin nyt johonkin sentään osuu, kun pääsee läheltä ampumaan. Ei siinä. Ja siellä on sniperi. Taiskohan toi oma sen vissiin sai. On siellä toinenkin pakko olla jossain. Mennään täältä, jos pääsis vaikka vähän niskan taakse koukkaamaan. Granaatti käytetty. Siinähän nyt tuli vähän tähtää huurussa. Noin. Jaa, mä taisin vissiin voitettiin ja mä taisin saada ton viimeisen tosta napsattua. Että joskus näin.